lähdettiin roadtripille poikien kanssa Tampereelle. Piti eilen jo lähteä, mutta se jäi vähän kesken. Jokken auto meni rikki, tai no ei se rikki mennyt, mutta kuitenkin. Mennään vähän Tampereella käymään kattelee, että mitäs siellä on. Ei koskaan tiedä. Ei mennä. Niin. Joo. Eihän me mennä. Ei mennä. Okei. Terveisiä meidän siivoajalta Saloselta. Ei vittu, me ollaan Loimaalla. Voi vittu, Ville. Loimaa. Ei mennä. Mennään käymään kaupassa. Ei mennä. Jokke, onko sulla ollut hauska retki? Hyvä. Ollaan nautittu kaunista ilmasta. Ei ollut. Ville, älä näin saatana negatiivinen koko ajan. En oo. Tuu, saatana. Älä. Chill, bro. Ihan sairas määrä ötököitä asunut ikkunaan. Ei oo. Siis ihan, siis mitä vittua Tampere? Mikä ötökkä homma tää nyt on? Oikeesti. Ei ole. Vittu ei. Ei. Eiks vaan Jokke, että on? Jumalauta. No joo. Hei, mehän ollaan perkele Tampereella. No vittu ei. Mehän ollaan Tampereella. Me ollaan Tampereella! Jumalauta. Ukko ei vastannut mitään. Tampere. Tää on ihan siisti kaupunki. Joo. Joo. Ja kylmää bisse. Vitu jees. Kattokaa, se on niin huurtunut ja kylmänä se. Tampereella olut maistuu aina paremmalle. Vaikka toi Pelle ottikin Newcastleen. Sä saat Pelleä ja olut on hyvää. Olutta ehkä? No vittu ei. No joo. Mut joo, me jatketaan varmaan tästä matkaa jonnekin vähän shoppailemaan tai jotain. Ostetaan jotain kivaa meille. Ei osteta. Turpa kiinni, Ville. Otetaan Tampereella. Joo, oltiin sitten vähän shoppailees ja Jokke osti itselleen korvatulpat, kun se ei jaksa kuunnella enää meidän juttuja. Ja Ville sitten päätti tollasen ostaa itselleen uudeksi työkoneeksi. No en mä kyllä. Niin, meni vaan ja sit ostit sitten perkele tommosen. En mä kyllä ostanut. Ihan käsittämätöntä. Maksoi tuhansia, satoja, miljoonia euroja. Ei kyllä maksaa. No mut joo, siitä Villelle uusi työkone ja siitä rataa ja takas Turkuun. Yeah boy! Barks, and I'll follow you into the dark. And Catholic school, as vicious as Roman rule, I got my knuckles bruised by a lady.